Joo, elikkä perjantai-iltahan lähti sillä tavalla käyntiin, että mentiin friendien kanssa terassille juomaan yhdet kaljat. Ja sit kun oltiin juotu 35 bisseä per mies, niin lähettiin paskoa porukkaa eri baareihin ja sitten oleskelee asiattomasti yksityisalueille. 4 skumppapullon jälkeen ja 100 metrin kokainiviivan jälkeen pari frendiä sai idean, että ajat hei, lähdetään Venäjälle paneen muijia juomaan kaljaa. Nyt venäläinen katuhuora kylpee mun kanssa puolialastomana poreammeessa. Maksullinen nainen, anna mulle seksitauteja. Kuubelainen kello mun ranteessa. Venäläinen huora mun ammeessa. Se antaa mulle herppestä, mut en aio ikinä mun kullia pestä. Vitun samat mulle vaik pippelis kasvais sademetsä. Vitut Netflix-sarjoista. Sateinen päivä Pietarissa ja katuhuora tulee esiin varjoista. 5 tähden hotelli. Tuuleta lakanat niin kuin Balotelli. Tee 5 tähden hotellista kartelli. Tasokas muija ei safkaa McDonaldsissa. Tasokas muija ei laita Snapissa alastonkuvia. Tasokas muija vaatii aina kumia. Tasokas muija ei käy hoplopissa, mutta haluaa pitää hupia. Vitun norsut siikaa mun rannetta. Muija slunttaa multa kemian kokeessa, mut en aio siitä kannella. Koska ensi kesänä me nussitaan ilman kortsua laivan kannella. Vittu mulla on tuuria niinku Hannu Hanhella. Venäläinen katuhuora ilmestyy mun Pokemon-lurelle. Vitun samat mulle meen kuselle. Sit juontaa suuren 12-pack kinilavan. Laitan sut nippuun niinku rahan. Tänään nuori tulija vaan hanan.